Kiittäkää joka tilanteessa, sillä sitä Jumala tahtoo teiltä Kristuksessa Jeesuksessa. Ensimmäinen kirje Tessalonikalaisille, luku 5, jae 18. Yksi hengellisen elämän korkeakoulun suurista opetuksista on, kiittäkää joka tilanteessa. Meidän tulisi oppia kiittämään joka tilanteessa. Joka tilanteessa. Miten tämä on mahdollista? Joskus kohtaamme tilanteita, jotka ovat täynnä pelkoa, epätoivoa, ahdistusta. Vakava sairastuminen, läheisen menetys, huoli lapsista. Tai toisinaan olosuhteet ovat muuten epämiellyttävät. Pandemia, hankalat työtoverit, rikkinäiset suhteet sukulaisten kanssa, taloudelliset ongelmat, yksinäisyys. Eteemme tulee usein vaikeita, ylitse pääsemättömän tuntuisia ongelmia. Miten voimme kiittää myös näissä tilanteissa? Ensinnäkin on tärkeää ymmärtää, että Jumala ei odota meitä kiittävän joka tilanteesta, vaan joka tilanteessa. Emme tietenkään kiitä jokaisesta ikävästä asiasta, joka meidän elämään tulee. On kuitenkin tärkeää ymmärtää Jumalan kaikkivaltius. Se, että Jumala on sallinut meidän joutua siihen tilanteeseen, jossa olemme. Hän ei ylläty kohtaamistamme vaikeuksista. Meidän päämme hiuksetkin on laskettu. Matteus, luku 10, jae 30. Siksi voimme kiittää joka tilanteessa siitä, että Jumala on kaikkein vaikeimpienkin asioiden yläpuolella ja sanoo kaikkein viimeisen sanan. Jeesus sanoo, maailmassa teillä on ahdistus, mutta olkaa rohkeat, minä olen voittanut maailman. Johannes 16, jae 33. Voimme kiittää myös siitä, että Jumala on kanssamme elämän myrskyissä, vaikka emme aina tunne hänen läsnäoloaan. Emme ole koskaan yksin, kun olemme päättäneet lähteä seuraamaan Jeesusta. Jeesus sanoo, minä olen teidän kanssanne joka päivä maailmanajan loppuun saakka. Matteus 28, jakeesta 20. Lisäksi voimme kiittää siitä, että Jumalalla on kyky kääntää kaikkein vaikeimmatkin asiat hyväksi, kuten psalmissa sanotaan. Kun he kulkevat Kyynelaakson kautta, he muuttavat sen lähteiden maaksi ja syyssade peittää sen siunauksilla. Psalmi 84, jae 7. Lopuksi voimme kiittää iänkaikkisesta elämästä. Paavali kirjoittaa, tämä hetken kestävä kevyt ahdistuksemme tuottaa määrättömän ikuisen kirkkauden meille, jotka emme kiinnitä katsettamme näkyviin, vaan näkymättömiin, sillä näkyvät ovat ajallisia, mutta näkymättömät iänkaikkisia. Toinen korintolaiskirja luku 4, jakeet 17-18. Kiittämällä joka tilanteessa astumme uskon kautta Jumalan valtakunnan todellisuuteen, laitamme luottamuksemme Jumalaan, joka herättää kuolleet. Toinen korintolaiskirje, luku 1, jae 9. Siispä ystävät, opetellaan kiittämistä joka tilanteessa. Se on voimakas ase hengellisessä taistelussa.